Mistä täällä on erotuomari tarkkailija? Missä vitussa sä olit, kun tää peli alkoi? Taso tästä on puhuttu, niin tää on ihan järkyttävää. Täysin järkyttävää. Tuu tänne vitu kamera eteen nyt selittää. Tuu tänne näin. Tuu tänne näin. Tuu vittuun sieltä saatana takaa. Nyt kerro tolle kameralle, mitä sä aiot nyt tehdä? Tehkää nyt helvetti tälle jotain, hieno peli. Kerro tolle kameralle, mitä sä aiot nyt tehdä tälle asialle. No joo, no voit mun puolesta jatkaa. Sun kanssa on ihan turha käydä näitä asioita. Tää onko vapaaottelumatsi, jos saatana tullut? Vastaa, lähetkö tappelemaan? Aloitetaanko? Tämähän on käsittämätöntä toimintaa. Vittu, tää on niin käsittämätöntä toimintaa, että mä en saatana ymmärrä. Anna kakku, anna sakkoa, saatana. Vitu, tuu hymyilee tänne. Hymyilee oikein asiallista kieltä. Kiitos. Tämähän oli täys vittu farssi tää juttu. Täys farssi.